Lämpimästi tervetuloa tänne Ponsse Studioon ulkoilma sellaiseen. Olemme tulleet tänne Keski-Suomeen Metsämultian vieraaksi harvennushakkuu-kohteelle. Ponsse Studiossa tällä kertaa on meillä Kaahasen Jani, tuotepäällikkö, Averisen Juha, kuormatraktoreiden tuotepäällikkö, Moellisen Tuomo, meidän metsäasiantuntija vastaava sekä aluejohtaja Saksa Itävalta. Minun nimi on Harri Savonen ja pitemmittä puheitta mennään tutustumaan nyt tähän kohteeseen Metsämultian, Aki Laajan ja Matias Turpeisen ja kuljettajan myötä. Olkaa hyvä. Aki, miten sinä näet tämän harvennushakkuun roolin? Harvennushakkuun merkitys on todella merkittävä, että meidän vuosittaista puunkorjuuvolyymista puumäärällisesti tulee vajaa puolet, mutta liikevaihtoa se kerryttää kuitenkin vajaa 70%, että sen merkitys on hyvin merkittävä ja siihen panostamalla niin saadaan myös sitä työllisyyttä varmistettua ympäri vuoden. Miten sitten se ei voi olla vaikuttamatta, sitten teillä on paljon ponssekalustoa niin tähän hankintaan, että jos harvennushakkuuden rooli on näin suuri, niin miten se näkyy sitten teidän kalustossa? Pakko panostaa myös sinne pienempään päähän, että Visenttiä ja niin kuin tässä on Foxi taustalla, niin kyllä se pienemmän pään kalusto on sinne harvennuksiin, että pitää olla kuitenkin tosi tarkka maanomistajallekin sitä korjuujäljestä ja kuljettajien ammattitaidosta, että saadaan ne harvennukset onnistumaan hyvin. Kyllä. Matias, miten sinä, jos ajatellaan tätä kohdetta, missä me nyt ollaan, niin tämä on ensi harvennus, ensimmäistä kertaa ollaan tekemässä. Puusto on kyllä hyvin moninaista ja täällä on myös vähän järeämpää, niin miten se, jos korjuun ohjauksen roolista mietit sitä, niin miten sä ohjailet tätä kalustoa sitten, fliittiä sitten sen mukaan? No kyllä mä sen mukaan tietysti pitää käydä ennakkoon kahtomassa vähän kohteita, minkälaisia. Tässäkin esimerkiksi on tämmöistä osittain turvemaata ja pientä puustoa, niin pitää tänne pienemmät koneet laittaa, ei tänne sitä pearia viti laittaa. Jos mietitään sitten niin kuin metsänomistajan näkökulmasta, tässäkin ollaan niin kuin yksityisellä metsänomistajan mailla, niin miten se teillä näkyy niin kuin laatu näkökulmasta esimerkiksi? Kyllähän se otetaan tosi tarkkaan huomioon, että eräs metsänomistaja sanoikin aika hyvin, että se on kun hän antaisi pankkitunnuksensa sulle, että se koneenkuljettaja on paljon vartijana siinä, että saako se sen metsäomaisuuden tuottamaan siitä eteenpäin vai mitä se tapahtuu. Että hyvin tarkka täytyy olla siinä, että siellä tehdään oikeita liikkeitä ja kuljettajien ammattitaito korostuu, että vaikka on pieni kalusto, niin kyllä silläkin vahinkoa saa aikaiseksi. Tässäkin kun katselee vaan, niin yhtään semmoista pilkkaa pystypuussa ei näe, että täälläkin näyttäisi olevan vaikuttaa olevan aika ammattilaiset kaverit. Matias, miten te mittaatte tätä laatua? No kuljettaja nyt tietysti tekee sitä omaa valvontaa päivittäin, seuraa, että jäävää puustoa on tarpeeksi ja se on harvennettu tarpeeksi harvaksi. Joo, eli kuljettaja on paljon vartijana niin sanotusti, kyllä. Erityisesti niin kuin harvennushakkaamisessa. Mulla on tässä nyt vierellä Jerry, eli oot kuormatraktorin kuljettajana tällä työmaalla, missä tänään on näitä filmauksia tehty, niin aika haasteelliset olosuhteet tuossa allalla, pehmyttä paljon. Mitä asioita sun pitää huomioida siinä? No täällä pitää huomioida se, että ei ensinnäkään hirveästi kiertele noita uria, että pyrkii ajamaan 1-2 ajokertaa per ura ja sitten ottaa huomioon ojan täytöt, ottaa huolella puuta, ettei penkat petää. No entäpä sitten, niin kun, jos ajatellaan tätä konetta, eli Visenttiä ajat tässä, niin miten sä kuvailisit tätä konetta täällä harvennushakkuulla? No, tämä on kyllä oikein passelikone juuri tämmöiselle harvennushakkuulle. Se on kevyt, sitten se menee pienistä väleistä ja se on oikein sulakkakone tämmöiseen maastoon. Mika, jos sulla pitää valita avohakkuun ja harvennushakkuun välillä, niin kumpaako teet mieluummin? Harvennusta. Miksi? Tämä on paljon mielekkäämpää. Tämä ei ole niin yksitoikkoista. Tässä näkee työnsä tuloksen välittömästi. Mä tykkään tästä paljon enemmän. Eli se tuo haastetta? Kyllä. Mika, jos mennään vähän tähän tarkemmin tähän Foxin ominaisuuksiin, millä varustella nyt sulla on tämä ajokin, niin tässä näkyy olevan telaa eessä ja takana, niin kuvailepa vähän, että miksi? No täälläkin on pehmosta aika paljonkin tuolla, niin se kantaa siellä hyvin sitten ja ei sädepintaa, ajokone pystyy ajamaan puut pois sieltä sitten vielä. No miten sä jo tuossa hakkuun aikana huomioit sitä kuormakoneen työskentelyä? Havut uralle, uraat mahdollisimman suoraksi ja risteykset loivaksi. Sitten mennään suoraan asiaan.
katsotaan vähän, että mikäs tämä Ponsse on. Niin Tuomo, lyhyesti, mikä on Ponsse? No, Ponsse on maailman johtavia tavaralajimenetelmän metsäkoneiden valmistajia. Ponsse on tehnyt jo metsäkoneita reilu 50 vuotta ja varmasti tehokkaita, laadukkaita, hyviä koneita. Toimitetaan noin 40 eri maahan maailmanlaajuisesti. No, mennään sitten tähän itse aiheeseen, eli harvennushakkuuseen. Niin, kerropa Tuomo meille muillekin, niin miksi harvennushakkuuta tehdään yleensäkin? Harvennushakkuuhan on luonteeltaan kasvatushakkuu, eli harvennushakkuun tavoite on turvata se metsän kasvu, metsän terveys ja myöskin arvokasvu siten, että se metsä kasvaa arvokasta puuta, ei sitä huonolaatuista, joutilasta, käyttökelvotonta puuta, vaan arvokasta, hyvälaatuista puuta ja tervettä puuta. Ja toki harvennushakkuulla pidetään huolta metsän monimuotoisuudesta ja biodiversiteetistä. Eli luontoa ei unohdeta. Ei, ja vallankin näinä aikoina on tärkeää, että metsän kasvusta pidetään hyvää huolta, koska puuthan sitoo hiiltä, hiilidioksidia ilmakehästä ja on luonnollista, että mitä paremmin metsä kasvaa, sitä tehokkaammin se sitoo sitä hiiltä ja puutuotteissa sitä voidaan sitten sitoa esimerkiksi rakennuksiin ja vain harvennushakkuiden kautta me voidaan taata se, että pystytään tekemään arvokkaita puutuotteita, jotka sitten sitoo hiiltä vuosikymmeniä tai vuosisatoja. Joo. Tämän päivän lähetyksen aikana tulemme vierailemaan ympäri maailmaa erilaisilla harvennushakkuukohteilla, niin niistä sitten myöhemmin lisää. Mutta mennään sitten oikeastaan niin kuin seuraavaan aiheeseen, jos ajatellaan niin kuin harvennushakkuuta tuotteiden näkökulmasta, niin Jan Harvesterien tuotepäällikkönä, niin voisitko luetella meille ne tärkeimmät tuotteet, mitkä harvennushakkaamisessa on Ponssella? No jos itselle kuuluu nuo harvesterit niin kuin vastuualueena, niin jos lähdetään sieltä pienimmästä, niin totta kai 6-pyöräinen piiveri on se meidän pienin malli. Ja sitten lähdetään siitä 8-pyöräisiin, löytyy Foxi. Eli kuten meillä tässä takanakin Kyllä, on. eli Foxi on meillä täällä näytillä. Sitten sanotaan Cobra, on myös 8-pyöräinen harvennushakkuille suunnattu kone. Ja tietysti Scorpion, meidän Eli, joo, vähän järeämmille aivan. harvennuksille. Eli summaa 6-pyöräinen piiveri mainitsit tuossa, niin eli kovat maat, pehmeät maat, ratkaisut löytyy eri olosuhteisiin meiltä. Kyllä, esimerkiksi piiveri, niin sanotaan, silloin kun ollaan vähän kovemmilla mailla 6-pyöräisellä pärjätään, niin piiveri on erittäin pieni, ketterä, omaa painoltaan suhteellisen alhainen, mutta silti erittäin tehokkaalla moottorilla, hydrauliikalla ja nosturilla varustettu kone. Joo. Jos pikkasen pureudutaan tuohon harvennushakkuuseen ja sitten nuo hakkuupäihin, niin Tuomo, mitä sä niin kun ajattelet meidän tuoterepertuaarista ja ratkaisuista, niin jos lyhyesti hakkuupäistä? No harvennusta ajatella hakkuupää tietysti pitää olla sellainen, että siellä pystytään se harvennuksen valtapuu käsittelemään tehokkaasti, mutta myöskin on tyypillistä, että siellä harvennuksella otetaan viallisia, vähän suurempia puita pois. Keskeiset ominaisuudet, että se saadaan tehokkaasti, nopeasti puulle kiinni, vietyä puulle, tasapaino hyvää, puu poikki, syöttövoimaa täytyy olla riittävästi ja syöttönopeutta riittävästi, koska harvennuksella tehdään pieniä runkoja, niitä tehdään paljon tunnissa, täytyy olla tehokas ja syötetään suuri määrä puuta, syöttö nopea, sahaa nopea ja sitten tietysti luotettavuus täytyy olla hyvä, että ei niin kuin ihan himpuli voi olla se harvennuspää. Ja sitten ei sovi unohtaa, että harvennuksella on aina niitä vaikeita, suuria puita, niin sanottuja susipuita, nekin pitää pystyä tekemään. Ja meillä niin harvennuspäät lähtee H5, H6 ja täyttää nämä vaatimukset vallan hyvin. Hyvä. Kiitos Tuomo. Hei, mennään Juha suoraan kuormatraktoripuolelle, niin harvennukselle ja harvennuspuuston niin lähikuljetukseen, niin mitä ratkaisuja löytyy Ponssella sinne? No meiltä löytyy 8-pyöräiset ajokoneet, Visentti, Elkki ja Buffalo pääosin harvennukselle soveltuvat. Ja ehkä näissä niin suurin vaikutus siihen soveltuvuuteen sitten on sillä, että millä tavalla kone on varusteltu, eli telavarustus ja kuormatilavarustus. Osaltaan sitten kuormain ja kahmarin koko luokka, mutta Visentti on suosituin harvennuskone, niin kuin meilläkin tässäkin kohteella on.
My name is Mathieu Leblanc. I'm the founder of Ag4 Forestry Management. Ag4 was born 12 years ago out of the love of Deakin Forest and that ecosystem that surrounds us here in Canada, New Brunswick. And Ag4 has always been a goal to balance all, like the ecosystem of all the surrounding communities, including wildlife, recreational, and forestry aspect. We mainly deal with private landowners, large to small. So, Deakin Forest is a very diverse forest. As you'll see in my background, a lot of species. And we embrace that diversity of the forest, and we want to keep that for the long term to be more resilient as a forest for future generations to come. Yeah. So Ag4, we believe in the long-term management of this ecosystem, and it's better for the future generations to come. So currently we're located on a private woodland near Moncton, New Brunswick. It is a 4,000-acre watershed, and Ag4's operation is mainly in the Maritimes, in Atlantic Province, and also we have operation in Northern Ontario, more central Canada. So the kind of woods in Atlantic Canada can be known as very challenging because it's a mix of the southern hardwood forest and the northern boreal forest. So it's a very diverse. So you need equipment that can handle small wood, big wood, crooked wood, hardwood, softwood. So we really need like a multi-use machines and special employees to handle all that kind of environment. So yeah, like in the Maritimes, we'll go from a site where it's very small trees to a site where it's very like 20-inch big trees. So very challenging, yeah. So in terms of terrain, we have swamps, mountains. We have significant snowfall every year. But as we go on, we've been in this for 12, 15 years, and we see warmer climates, so it's more challenging during the winter. We have shorter winters, more wet falls and springs, so it's very unpredictable weather. So here at Ag4, like to put it simply to the general public, we're kind of forest doctors. So there's a forest that is sick. We evaluate the forest, we do cruises, collect a lot of data, LiDAR data from the forest, and then we do a silviculture prescription. So we're like a doctor, we prescribe what is the best treatment for every section of the forest. So it will create better health, better vigor over the coming century. And we mainly work with private landowners. So we often forget like what is the goal, and we sit down and we spend a lot of time with the private landowner to know what is their objective and their family's objective for their woodlot over the long-term period. And then we write down the management plan with the family to make sure we achieve that goals. And also we've done thinnings like for the past 12 years, and now we've been in the second thinnings. So we thinned that forest 12 years ago, and it's back at its initial volume 12 years after. So the owner sees the benefits of the increased growth of his asset, of every tree, and the quality goes higher every year that goes on. So it's fun that now as a company, we have those long-term relationships with the clients, and we go and see the results of the forest prescription and if it actually did provide the results, and there's a lot of learnings in that. But for us, it's the passion of, we treat every woodlot as it was our own woodlot. So, but for us at Ag4, the most important thing is having those relationships with the suppliers, with the mills, with the private landowners, and we all work towards a common goal of long-term forestry management. This is a treatment that we did 5 days ago. So the prescription here was a selection harvest. So a selection harvest meaning that we select in the thinning a 30% removal of the small trees, the medium trees, and the big trees to keep that composition of the forest. And also we took out the weeds of the forest that we call it, the more short-lived species trees like the poplar and the fir. So the remaining trees, the maple, the yellow birch, all the long-lived species can grow bigger and healthier. And they will serve as crop trees to seed underneath the forest floor, but the canopy was too thick, and now
as you can see, all those seedlings now have a little bit of light so they can grow bigger. And with the kind of equipment that we use, the Ponsi equipment, we can protect all these small pole size regen that has been growing for 20 years. And we want to protect that regen because it's very important for the woodland owner. The treatments we were doing, which is selection, harvest, and thinning. They call it the nimble harvester, which is you have to be nimble and to manage these kinds of forests. So we bought, I think, the second Ponsi Fox in North America. For us, we didn't know, like buying a new machine was a huge risk, but when we got the machine, our productivity increased around 30% from the head. So it goes to show how much Ponsi puts money into R&D and how much they advance into technology and the mechanical side of the machine. So it really helped us doing better treatment. The client was more satisfied, and the operators were really content with the machines because we could now have longer reach, lower impact, and have very good production in a thinning scenario. Yeah. So since then, since that Ponsi Fox, we now have 6 Ponsis. What was important, like during the past 12 years, was parts availability, and like of course with every contractor, so we need like lower downtime, and we're very happy with the very low downtime we have for parts, supplies, and everything. And I think also it comes with. They're very good machines, but we need very good operators and to take care of the machines. And at AG4, we're very fortunate to have, we don't call them operators, we call them forest treatment technicians. So they are all on the front line doing the treatment. And like, I'm very satisfied. The employees treat their machine like it was their own. So we have an older machine, which is a Ponsi Wizent that is 15 years old and has 38,000 hours on it. So it just goes to show the quality, the build of the machine, and when you do like a regular maintenance schedule. By using the Ponsi equipment, we have detailed reporting, and inside the company we have key performance index for every operator's targets that we want them to achieve, and we review that weekly. So myself, back in the days, I was like, my operator was training me to drive those machines because I wanted to learn what it felt like to be an operator into these cabs, and like right away is the ergonomics of the cab is industry leading. You're spending 10 to 12 hours in a cab. You want to be comfortable, and you want the operators to feel that comfort because it affects productivity at the end of the day. I have a lot of millennials in my team. We're a very young team, and what we like is the technology, advanced technology of these machines. So we're kind of in the forefront of using that whole Opti system the better we can. And we're always hungry to test more new products and everything. And we find that Ponsi is really in the forefront of having that technology-based machines in the industry. So one thing that impressed me about Ponsi is they reacted quickly to their market. I think 80% of their market early 2000 was in the Scandinavian countries, and then they switched to a worldwide market. But they adapted quickly. Here in Canada, we have very challenging forest, very crooked wood. So maybe they adapted the heads and the equipment towards those challenges in Canada. And what I was impressed with is how quickly they reacted to those challenges. So I find that Ponsi looks at what is the local environment and local challenges, and how can we put our staff and engineers towards like having a better machine to suit those local environments and local challenges. A supplier, and as a dealer supplier and as a manufacturer, I feel that we're all aligned in the same goals. So for me, at AG4, we see a very bright future in the forest industry. I think we need to modernize more our industry. We should be more promoting these machines. I go to speak a lot to schools, high schools, kindergarten classes, and educate them about the benefits of using wood, the benefit of doing sustainable forestry, and
these kids see these awesome, cool machines, and they want to work and have a career in the forestry, but they don't know about it. So I think the more we educate our communities about how forestry can play a key role into fighting climate change. My name is Michelle Richard. I have been working here in the forestry industry for about 4 years. I really like Ponzi. It's a very comfortable and durable machine. I don't usually get stuck ever. It's easy to operate. It wasn't too hard to learn the joysticks and everything like that, so it's very user-friendly for everybody. I'm a female, so it's easy for me to get in and out and work on the machine with the boys. They show me a lot, so yeah, it's been great. He had his own woodlot managed. And from there, I kind of just jumped in and wanted to see kind of what it was about. He just kept coming back to me saying if I wanted the job, you know, I could handle myself well in there under pressure, so I went back. Yeah. From there, Mathieu Leblanc, he offered me a job from ACT4, and he got me set up right away. It didn't take long to learn how to operate the machine, and I kind of just took off from there, so. Mon nom, c'est Ricky Robichaud. Je suis opérateur depuis à peu près 18 ans. J'ai commencé dans la foresterie parce que j'adorais la foresterie. J'ai pris un cours de foresterie, un cours de mechanized forestry. Puis j'ai travaillé pour 3 compagnies. Celle-ci pour ACT4. Ça fait 12 ans que je suis pour ACT4. Puis je pense qu'avec ACT4, faire le sorte de coupe qu'on fait, c'était vraiment ça qui m'a tenu dans la foresterie, de voir les façons de coupe puis les méthodes qu'on faisait. Ça fait, comme je dis, ça fait à peu près 15 années que je chauffe Ponzi de toutes les sortes différentes. Bûcheuse, porter aussi, de différentes, des ergots, fox, scorpions, des wisent, une bison, gazelle, plusieurs différents modèles. Puis je pense que Ponzi, c'était tout le temps une machine qui était très, très avancée. C'était toujours un confort était incroyable, puis je pense que c'est pour ça qu'on a toujours aimé Ponzi. Je pense que j'ai travaillé plusieurs différentes façons d'équipement aussi auparavant, à part de Ponzi, puis je dis c'est un métier qui est difficile, mais c'est sûr que Ponzi est au-delà de pour le confort de n'importe quoi d'autre que j'ai chauffé jusqu'à date. So, c'est sûr que tu peux voir qu'ils mettent le chauffeur en premier pour le confort. Je pense que Ponzi est un autre de nos gros... Ce qui nous a beaucoup attiré à eux puis qu'on aime beaucoup, c'est le service, tout ce qui vient aussi avec Ponzi. C'est vraiment au-delà de ce que nos expectations, toujours vraiment, vraiment bon service de la part de Ponzi. Puis ça. Il y a la machine qui est toujours au-delà de nos expectations, mais le service aussi est très, très bon. Mon nom, c'est Ismaël Gauguin. Je travaille en foresterie, ça fait au-dessus de 20 ans, c'est sûr. J'ai commencé parce que moi, ma famille, un background en foresterie. Toutes mes oncles ont toujours travaillé dans le bois. Puis j'ai commencé à opérer des machines, ça va sur 8 ans, c'est sûr, que j'avais de la compagnie ici. Puis on opère Ponzi. Tout présentement, moi, je conduis la Fox ici. C'est une bonne machine à travailler avec. Elle est vite, elle est confortable pour l'opérateur. Le confort est vraiment exceptionnel. Moi, c'est une machine que je me fie à beaucoup. J'ai pas beaucoup d'expérience sur les autres machines, mais celle-ci, les Fox, moi, ça m'attire vraiment. La technologie qui vient avec, puis
avec le travail qu'on fait aussi, c'est vraiment une machine qui se... Oui, la Ponzi Fox se promène bien entre les arbres. Tu peux vraiment faire une bonne sélection d'arbres avec la manière que le boom puis ça est mis. Pour faire de la coupe sélective, c'est vraiment une bonne machine. Elle est forte, elle est capable de faire ce qu'on a besoin. Mennään Tuomo, mietitäänpä sitä, tämäkin kohde, missä nyt olemme täällä Keski-Suomessa Saarijärvellä, niin tässä on kovaa maata, mutta sitten kun mennään tuonne alemmas, niin tämä on ihan turvemaata, niin miten sä niin kun näet tämän esimerkiksi tuossa kuormatraktorissa, niin tämä renkaan koon vaikutus? Renkaan koolla on keskeinen vaikutus. Molemmissa tapauksissa on ihan niin fyysinen fakta, että suurempi rengas pyörähtää helpommin esteiden yli. Ja sillä tavalla kone on tasapainoillut, jos ollaan kivimailla. Sitten kun taas ollaan pehmeillä mailla, turvemailla, niin suurempi rengas, suurempi teli, napaväli on pidempi, jolloin kantavilla teloilla maata vasten oleva pinta-ala on suurempi ja näin ollen pintapaine on pienempi ja se on aina etu. Ja kun muistetaan, että mennään pehmeillä mailla, niin jos kone uppoaa siinä muutaman sentin, se ikään kuin kiipeää ylöspäin. Ja silloin tämä iso pyörä on helpompi kiipeämään ylöspäin. Leikkausvoimaa maata vasten tarvitaan vähemmän, jolloin se kone etenee pienimmillä maastovaurioilla. Ja siksi suurempi pyörä on aivan selkeä etu pehmeillä maastoilla, mutta täytyy muistaa, että myöskin kivikoissa se menee paremmin esteen yli. Hyvä, kiitos Tuomo. Jos tästä Juha vielä tarkennetaan niitä meidän niin kuin optioita tai mahdollisuuksia, niin jos ajatellaan tätä renkaan kokoa, niin mitä muita ratkaisuja löytyy niin kuin kuormatraktorissa? Äsken tuossa mainitsit, mutta niin kuin, jos mennään tarkemmin vaikka... Niin kuin... No kyllä esimerkiksi niin kuin Visentti Elkki-kokoluokassa tosi suosittu harvennuskohteiden koneisiin on tämä pitkätelivaihtoehto, missä sitten taas sopivalla telavarustuksella saadaan pintapaineet tosi pieneksi. Ja varsinkin turvemailla sitten pärjätään pienillä maastovaurioilla ja pystytään tehokkaasti ajamaan puut pois hakkuukohteesta. Hyvä, kiitos Juha. Jan, jos mennään sitten vielä tähän harvennuskoneisiin, eli harvestereihin, niin minkälaisia niin kuin kombinaatiota meitä löytyy, niin kuin hakkuupää, alustakone? Voisitko siitä kertoa lyhyesti? Joo, eli taas jos lähdetään täältä vähän pienemmästä päästä, eli Beaveri, Foxi, nelisylinteriset meidän harvennusharvesterit, niin niihin on saatavana C44 liikeratanosturi. Ja niihin kumpaankin voidaan laittaa H5, eli pienin hakkuupää 11 metriin ja H6 hakkuupää sitten 10 metrin ulottumalla. Mutta sitten kun mennään pykälää isompaa, eli Cobra ja normaali Scorpion, niin siellä taas hypätään tavallaan, että jopa H6 saadaan 11 metriä ja H5 11 metriä, eli päästään sitten H6 yleiskouralla jo sinne 11 metrin ulottumaan. Eli tässä on meillä just sellainen esimerkiksi Foxissa, että siinä on H6 koura. Joo, eli H6 Foxissa niin saadaan 10 metriä. Aivan. No jos vielä mainitsit tuossa tämän niin sanottu normaali Scorpion, niin mitä muuta sä nostasit siitä niin kuin harvennuskoneena? No sanotaan, että siinähän on monia patentoituja ratkaisuja, niin kuin, mutta ehkä tärkein, jos ajatellaan harvennuksia, on tietysti se haarukkapuomi. Eli puomi tulee kuljettajan takaa, niin sinulla on koko ajan niin kuin täysin esteetön näkyvyys sinne työskentelyalueelle. Ja sitten tietenkin ajatellaan sitä kuljettajan ystävällisyyttä, kolmirunkoratkaisu, edistyksellinen levellointitoiminta, eli kuljettajalla on erittäin ergonominen työympäristö koko ajan, vaikka on epätasainen maastokin. Ja ehkä semmoinen hyvä huomio Scorpionista myös se, että kun puhutaan Scorpionin patentoidusta vakautusjärjestelmästä, silloin kun mennään esimerkiksi pehmeille maille, niin vakautusjärjestelmä painattaa sen puolen renkaita maata vasten, millä puolella nosturilla työskennellään. Eli tavallaan se järjestelmä tekee sen, että koko ajan on tasainen pintapaine kaikilla 8 renkaalla. Eli maastovauriot pienenee mahdollisimman pieniksi. Kyllä, juuri näin. Hyvä, kiitos. Nyt on hyvä hetki hypätä Ruotsiin ja käymme katsomassa siellä paikallisissa olosuhteissa Beaverin ja Visentin harvennushakkuutyöskentelyä. Olkaa hyvä. I generationer har vi brukat och förvaltat våra skogar
Men i och med en stigande konkurrens i skogsbruket så ökar kraven på våra maskiner gällande driftsäkerheten men också produktiviteten. Idag ska vi kolla närmare på vår minsta gallringsskotare Ponsse Vicent men också vår minsta gallringsskördare Ponsse Beaver. Nu kör vi! Ja, jag heter ju Ingvar Claesson och jag driver Ingvar Claessons enskilda firma. Och nu som sagt jag kör ensam och sen kör min fru, eller vi kör skift, min fru och jag. Ja, det här med skogen började jag för 20 år sedan precis, men före det var jag mjölkbonde i 35 år så att jag håller på en stund. Jag har haft en Buffalo King från början och sen har jag haft 12 stycken Ponsse Gazelle. Och nu är det en Vicent den jag har nu. Det här är den 14:e. Mestadels är det gallring men nu har det ju kommit med barkborrar och det blir lite små slutavverkningar blandat. Men mestadelen är gallring. Jag upplever nog att den här stora hjulen och boggen på den här att det blir en mycket jämnare, stadigare maskin. Och sen med kranspetsstyrningen var ju ett lyft. Ja, det funkar bättre än vad jag trodde så jag är väldigt nöjd med den här. Det funkar väldigt bra. Vi har ju väldigt nära till en väldigt bra serviceverkstad. Så där finns nog inget att klaga på där. Det kan vi nog inte ha bättre. Och korta avstånd och han ställer alltid upp. Ja, jag heter Hans Mattsson. 45 år. Jag har kört gallring här nu i 4 år. Och 1 år med bävern. Kört beståndsgående fyrhjuling förut. Kör väl alltid med slingor. Ofta 2 slingor men alltid 1 slingor i alla fall. Där det går kör vi med 2. Det beror på terrängen. Det är mycket bättre förarmiljö. Och sen är det ju räckvidd och allt sånt. Han är mycket stadigare helt enkelt. Hytten på de här bävrarna är ju... Han är stor och rymlig. Jättefin att sitta i. Det är bra luft och bra värme. Mycket bra sikt. Kranlängd och sånt där, det är ju egendomligt att ha. Och så orkar han ju med sig framförallt. Man kan ju jobba. Står det 11 meter då kan man lyfta på 11 meter också. Och det här H5-aggregatet som jag har på den här, det funkar ju alla tider till gallring. Perfekt mätning. Sen är det ju alla inställningsmöjligheter. Det går att göra som man vill. Kontakten och supporten med Ponsse och service och sånt, det funkar ju klockrent det. För att det finns ju alltid någon att vända sig till. Och delar och sånt, det får man ju till sån här Dropbox dagen efter. Alltså det funkar jättebra. Arvon asiantuntijat, hypätäpä hetkeksi vähän kuljettajan näkökulmaan ja sieltä tarkastellaan tätä, minkälaisia avustavia järjestelmiä esimerkiksi Ponssella löytyy, millaisia ratkaisuja. Niin Juha, jos aloitetaankin ajokoneista, niin kerropa meille lyhyesti, että mitä juttuja löytyy tuolta meidän tuoteportfoliosta? No oikeastaan harvennuksista kun puhutaan, niin ehkä tärkein työkalu ajokoneessa on kuormain ja tietysti kuormaimen hallintajärjestelmät ja siellä meillä on esimerkiksi Active Crane, missä ohjataan pelkästään puomin päätä eikä erillisesti kaikkia liikkeitä puomistossa, niin helpottaa työtä ja ohjevoittaa käyttöä ja sinällään sitten helpottaa taas harvennuksilla kuormausta ja sitten toiselta kuorman purkuu sitten toisessa päässä, että siinä ehkä isompana kuljettajaa avustavana järjestelmänä. Kiitos. Entäs Jan Harvesterissa? No oikeastaan menisin tähän Active Craneen myös sillä puolella, että nythän meillä just tällä hetkellä aika lailla tuli sarjaan myös harvesteripuolelle, eli meillä on Scorpionin Suomen ja Ruotsiin saatavana tällä hetkellä Active Crane ja optio ja sillä ihan samalla lailla kuin ajokonepuolella, eli enää ei ohjata erillisiä nosturin liikkeitä, vaan ohjataan sitä itse hakkuupäätä oikeaan osoitteeseen. Eli meillä vapautuu peukalo täysin sitten ohjaamaan itse hakkuutyöskentelyä. Juuri näin. Juuri näin, ja myös siellä löytyy sähköiset päätyvaimennukset ääriliikkeelle, eli kuljettaja voi koko ajan keskittyä täysillä siihen tuottavaan työhön. Hyvä, kiitos Jan. Tuomo, jos mietitään ohjausjärjestelmien kautta, niin mitä asioita sinä nostasit sieltä tähän
kuljettajan työskentelyyn liittyen ja harvennushakkaamiseen? No harvennushakkuussa tyypillisesti tehdään paljon runkoja lyhyessä aikavälissä ja paljon kappaleita, niin silloin on tämmöiset ominaisuudet, kun tuossa tuli esille nosturi, sen säädettävyys, saha, ylisahauksen esto, halutaan säästää se puu, joka on siinä poistettavan puun vieressä. Sitten syötön jouhevuus, syötön nopeus ja ennen kaikkea mitalle ajo, kuinka nopeasti se kappale, pölkky pystytään syöttämään, pysähtymään sahalle. Taas sahaa, se täytyy käydä nopeasti. Nämä on niitä tuottavuuteen liittyviä asioita. Sitten mittatarkkuus on äärimmäisen tärkeää. Harvennuspuusta tehdään tyypillisesti pikkutukkia ja kuitu otetaan tarkkaan talteen, niin on tärkeää, että pystytään ajamaan sinne minimiläpimitolle. Ja sitten apteerausautomatiikka, sehän helpottaa kuljettajaa ottamaan sen hyvän tukin sieltä tyveltä talteen, ajamaan tarkasti pikkutukille ja silloin arvosaanto siitä metsästä on parempi. Ja tämä koituu metsänomistajan taskuun aina kun saadaan parempi arvosaanto, mutta myöskin teollisuuden taskuun, jalostusarvo kasvaa ja yrittäjän taskuun se työ käy jouhevasti. Siellähän on lukuisia etuja Ponsse-koneissa. Ja tästä aasinsiltana vielä siihen mittatarkkuuteen palaten, minkä mainitsit tuossa, niin se, että konehan mittaa toki puut, mitä tehdään, niin kuutioisen. Ja maailmalla tietenkin se on ehkä saattaa olla joku muu mittamenetelmä, mutta on äärimmäisen tärkeää, eikö vaan Tuomo, että kone mittaa myös ympäri maailman tarkasti. Totta kai, ja Suomessa koneellinen mittaus on ollut arkipäivä jo 90-luvun alusta lähtien, mutta maailmalla on vielä pinomittausta tai sitten saksimittausta tai painomittausta, ja nyt tekee sen mittauksen tarkasti, kontrolloidusti, dokumentoidusti, automaattisesti työn ohessa. Sehän vähentää maailmanlaajuisesti ajateltuna kokonaiskustannuksia, jolloin niin kun ajatellaan sitä koko puunkorjuuketjua, niin se tehostuu huomattavasti. Totta kai hyvät raportointiominaisuudet sitten auttaa sitä puutavaralogistiikkaa. Puu lähtee oikeaan aikaan, oikeaan osoitteeseen ja taas siitä tulee hyötyä koko arvoketjussa. Eli huipputarkka mittaus mahdollistaa myös hakkuupään huippusäädöt. Huipputarkka mittaus mahdollistaa hakkuupään huippusäädöt. Puun koko kun tarkkaan tunnetaan, niin pystytään ohjaamaan sitä työhydrauliikkaa, pumpun tuottoa, sahausta siten, että kone käy taloudellisesti, tehokkaasti, tuottavasti. Siellä on paljon huipputekniikkaa Ponsse-koneiden sisuksissa kyllä. Kiitos Tuomo. Ole hyvä. Ja seuraavaksi meillä on vuorossa Venäjältä harvennushakkuuseen liittyen tarinaa. Olkaa hyvä. Добрый день, меня зовут Яковлев Денис, работаю в группе компании «Сигежа». Если быть точнее, то в подразделении Сигежского ЦБК это филиал Сигежского целлюлозно-бумажного комбината по лесным ресурсам. Работаю уже 10 лет, начал работать еще до образования группы компании «Сигежа». На сегодня являюсь техническим директором филиала Сигежского ЦБК. Объем заготовки составляет 2 миллиона кубов в год. Филиал Сигежского ЦБК «Лесные ресурсы» занимается поставкой лесоматериалов на Сигежский ЦБК. На сегодняшний день у нас сосредоточено 12 производственных участков. Это по всей северо-западной части Карелии, Республики Карелия. Каждый из участков практически автономно ведет свою деятельность, занимается полным циклом заготовки лесоматериалов. Это от строительства дорог, подъездных путей, заготовки древесины, вывозки и доставки до потребителя. В филиале Сигежского ЦБК по лесным ресурсам работает 900 человек. Около 300 находятся в моем подчинении. Конкретно с техникой Понсе работает 144 оператора и 5 сервисных механиков. На сегодняшний день в филиале Сигежского ЦБК сосредоточено 17 лесозаготовительных комплексов, 6 из которых марки Понсе. Основная задача комплексов – это сплошные рубки в трудных местах, свойственных Республике Карелия. Это болотистые местности, скалистые местности.
В 2018 году мы перешли на интенсивную модель лесопользования. Это так называемые проходные рубки, рубки ухода. И для данной цели приобрели харвестеры марки Beaver, модели Beaver. Данный трактор с легкостью справляется со своей поставленной задачей. Его шестиколесная база позволяет легко маневрировать в густорастущей местности, производить выборочную рубку, проходную рубку, при этом не нанося никакого вреда основному массиву леса, который остается для дальнейшего роста, и не наносит никакого вреда почвенному покрову. С техникой Ponce начали работать с 2016 года. На сегодня в нашем парке имеется уже 3 модели. Это Forwarder Buffalo, Harvester Ergo и Beaver. На сегодняшний день марка Ponce говорит уже сама за себя. Это эталон надежности, производительности и эффективности. Ни одна из единиц, ни Buffalo, ни Ergo, ни Beaver за все время эксплуатации нас не подвели. Не было каких-то существенных серьезных проблем, поломок. Да, техника, конечно же, ломается, но это все-таки техника. Все неисправности устраняются буквально в считанные часы, и техника возвращается обратно в строй и производит дальнейшую работу. Harvester Beaver, наверное, единственный трактор в своем сегменте, который подходит для выполнения работ, для которых он, собственно, и был приобретен. Это под интенсивную модель лесопользования. Его маневренность, малые размеры, шестиколесная база великолепно позволяют ему справляться со своей поставленной задачей. Плюс малая харвестерная голова, которая легко маневрирует между густорастущими деревьями, производит распиловку с большой скоростью. С точки зрения механика, самое прекрасное в этом тракторе — это, конечно, его надежность, то, что он практически не ломается. Ну и то, что все основные узлы, агрегаты, детали, они все легкодоступны. Практически весь ремонт можно производить на месте, не вывозя технику на специализированные площадки, специализированные мастерские. Все можно провести здесь, в лесу, на месте. Все операторы, работающие на технике марки Ponce, очень довольны. Они даже, наверное, по-своему горды тем, что они работают именно на технике марки Ponce. В тракторе собраны все качества, которые позволяют максимально эффективно оператору отработать смену с минимальной усталостью. При переходе на технику Ponce все операторы максимально быстро освоили работу на ней, чему поспособствовало обучение, которое нам предоставила компания Ponce, обучение на симуляторах, практическое обучение. Буквально в считанные недели все операторы профессионально овладели всеми навыками работы на технике. Ну, на что нужно обращать внимание при рубках ухода? Это в первую очередь на местность. Местность, в которых производятся рубки ухода, так называемые санитарные рубки, это густорастущая местность, в которых сосредоточено очень большое количество среднего подроста. Оператор должен очень внимательно к этому подходить, производить вырубку и прореживание только по намеченному курсу, чтобы не затронуть основной массив, который остается для дальнейшего полноценного роста. Olemme nyt tässä muutaman vuoden vanhassa mäntyharvennuksessa. Katsotaan ajouran jälkeä, muutaman vuosi harvennuksen jälkeen. Niin kuin nähdään, maaperästä ei juuri huomaa, että tästä on tuotu puut metsästä pois. Ajoura on suojattu asianmukaisesti havutuksella. Siihen on koivun sirkkataimi jo lähtenyt kasvamaan. Biodiversiteetti on huomioitu, siinä on lahokanto, jäkälä kasvaa kauniisti kannon päällä ja kaikin puolin erittäin asiallinen jälki. Hyvillä koneilla, hyvillä varustuksilla saadaan tämmöinen korjuujälki aikaiseksi ja tältä se näyttää muutama vuosi työn jälkeen. Tuomo, jos palataan tuohon harvennushakkuun jälkeen, työn jälkeen ja mietitään minkälaisesta reiästä tuommoinen Ponce metsäkone menee, niin voisitko sitä avata vähän meille vielä? No joo. Sehän on noin 4 metriä, vähän reilu, riippuen maaston muodosta, ajouraa leveys, ajouraa väli on 20 metriä. Nyt täytyy muistaa, että kun me on istutettu taimikko,
se kasvaa, se hyödyntää koko maaperän kasvutilan. Ensiharvennuksessa aukaistaan se ajoura plus harvennetaan. Siinä jää pieni kaistale ajouran keskeltä hyödyntämätöntä aluetta, mutta hyvin nopeasti puun juuristo ja latvuus ottaa sen kasvutilan käyttöön, jolloin ajouran reunassa olevat puut kasvaa Suomen olosuhteissa noin 20-25% nopeammin. Ja sillä tavalla se ajoura ei ole pois metsän tuotannosta eikä puun tuotannosta, vaan se tila tulee hyödynnettyä ja metsän kasvu optimoitua. On parempi, että me tehdään semmoinen hyvä, asiallinen suora ajoura, ei rikota ajouran reunalle jääviä puita, koska ne oli niitä kasvavia puita. Ja sitten kunnon reilu 20 metrien ajouraa väli hyvällä ulottuvalla nosturilla tehdään sinne laadukas harvennus. Ja sillä tavalla metsä säilyy terveenä ja kasvukykyisenä. Kone on juuri mennyt tästä koivunipun kanssa yli ja katsotaan, tässä ei ole ajouravaurioita syntynyt ja turvemaalla ollaan, niin tästä helposti kepillä painaa useita kymmeniä senttejä. Elikkä verten pehmittä on 1,5 metriä turvetta. Hyvin sievästi kone on mennyt. Ajoura oppikirjan mukaan avutettu. Oikealla koneilla, oikealla telavarustuksella puut saadaan pois metsästä pienin korjuvaurioin. Seuraavaksi otetaan toinen vastaavallinen hakkuutyömaa Suomesta. Metsäkonepalvelun työmaalla meillä on siellä Ponsse Scorpion ja H5. Olkaa hyvä. Tässähän ollaan tämmöisellä tyypillisellä eteläsuomalaisella harvennuskohteella. Eli kohteella olisi tarkoitus just noin 1/3 ottaa puista pois, että saadaan noille hyville puille elintilaan. Metsänhoito on nyt minun ura-aikana muuttunut harvennuspainotteiseksi. On luovuttu niistä isoista aukkuhakkuista. Tässä kuljettajan työssä korostuu nimenomaan tämän oman työn näkeminen, että miten hyvin täällä näkee nuo poistettavien puitten kaatosuunnat ja muutenkin tämän kouran liikkeet. Tässä Scorpionin mallissa niin tuntuisi olevan ihan minun mielestä paras tämä näkyvyys tuohon kourasuuntaan. Että se on tällaisella kohteella niin minusta eritoten ensisijaisen tärkeää nähdä tuo hakkuupään liikkeet. Ja se, mihin suuntaan noita puita on kaatamassa, niin se kyllä tieten tämmöisellä koneella onnistuu. Hyvin paljonhan ne on yleiskoneita nykyään, millä näitä tehdään. Pystytään periaatteessa samoilla koneilla tekemään se koko metsän kierto. Meillähän tässä koneesta löytyy hakkuupäänä juurikin tämä Ponssen pienin H5-koura. Tässäkin kyseisellä kohteella tässä ollaan siellä 2 ja 300 litran välissä poistettavan puun suhteen, niin tämä tuntuisi tämmöinen koura olevan kyllä tässä alustakoneessa niin tällaiseen hommaan erittäin hyvä. Koura tuntuu tässä työtä tehdessä niin tuossa puomin päässä äärimmäisen kevyeltä ja helpolta käsitellä ja pieneltä ulkomitoiltaankin. Niin tuo tuntuu niin huolettomalta kuljettajan niin kuin käyttää. Hallittavuus jopa pitkällä puomilla niin on todella hyvin. Ajokoneen kuljettaja ei voi kolhia pystyyn jäänyttä metsää, ei teloilla eikä nosturilla. Ajokoneen kuljettajan pitää suunnitella ajo niin, että ajokertoja per ajoura tulee mahdollisimman vähän. Ajourathan pitäisi sattua mahdollisimman suoraksi, mitä ne ikinä voi olla. Niin se ajokoneellakin turhien mutkien tekeminen vähentää sitä ajourapainomaa. Ja sitten niin nimenomaan niin se suoran uran tekeminen tämmöisellä koneella, mistä tämä näkyväisyys eteen on hyvä, eikä tuohon eteenpäin ole estettä, niin tämmöisellähän korostuu tämä uran tekemisen helppous.
Leveät telat tuo kantavuutta, särkee vähemmän maaperää. Kantavuus kun nousee, niin nousee tuottavuus koneelle. Nykyaikaisella telaratkaisulla pystytään huonosti kantavia kohteita korjaamaan ympäri vuoden. Tämmöiselläkin harvennuskohteella niin ajouravälit on tärkeä tekijä, että ajouravälit pitäisi olla siellä yli 20 metrin. Ja tämä Scorpionin tuoma vakaus myös pitkällä puomilla työskentelyyn niin mahdollistaa todella hyvin tuon ajouravälin onnistumisen. Että kyllähän tällä on pitkällä puomillakin niin helppo työskennellä, että tuo pitkä ajouраväli onnistuu hyvin helposti. Nykyiset motot on jo niin hyviä, että kun siellä on vain ammattilainen siellä ajamassa sitä motoa, niin kyllä ajokonekuski kyllä tuo ne puut tien varten. Jos otetaan pieni kertaus tähän loppuun harvestereiden valinnasta, niin Jan, mitä sä tuumaat, jos kohteena on turvemaa puun korjuu? Minkä harvesteriratkaisun sinä meille asiakkaalle antaisit? No silloin puhutaan jo aika pehmeästä maasta, niin kyllä minä melkein itse laittaisin sinne Foxin. No entäs tällainen, mitä tässä ollaan? Eli ollaan Kivenäsmaalla, kivet pinnassa, kova maa. No täällä pärjää jo varmaan Beaverillekin, eli kuuspyöräinen käy varmaan tähän kohteeseen, mutta niin kuin sanottiin jo aikaisemmin, että tuolla alhaalla on niin kuin pehmeämpiä paikkoja ja sen takia varmaan Metsämultia on tuonut tänne Foxin tälle Savotalle. Ja Visentti on tässä. Visentti on ajokoneessa. Leimikko on aivan tien varressa. Kyllä. Juha, entä jos on tilanne, että on tällainen leimikko, mutta se onkin kaukana tien varresta? Mitä sitten? Mitä ratkaisuja on asiakkaalle? Kyllä silloin tietysti koko luokkaa isommat koneet, niin taas se kokonaistehokkuus ja varsinkin se, että miten monta kertaa siellä harvennuksen perällä tarvii käydä, niin rupeaa siihen tuottavuuteen vaikuttamaan niin paljon, että silloin voidaan miettiä isompiakin koneita. Eli olosuhteita on suomeksi sanottuna monenlaisia, mutta niin on myös meillä ratkaisuja, eikö vaan? Kyllä, eli sitten kun mennään esimerkiksi vähän järeämmille harvennuksille, niin sitten kyllä sinne taas, niin kun sanotaan Cobra ja Scorpioni, niin kyllähän ne on ehdottomia pelejä taas niihin paikkoihin. Keski-Euroopassa tai jopa Pearilla tehdään. Kyllä. Kyllä, ja täytyy muistaa, että siinä yrittäjälle kokonaisuus ratkaisee niiden erilaisten olosuhteiden kombinaatio, puun koko vuosittainen hakkuumäärä. Ne kaikki on niitä tekijöitä, joilla kone valitaan. Ja tästä Ponsse-valikoimasta löytyy kyllä joka lähtee hyvä ratkaisu. Ollenpa sitten vaikka turvemailla tai kivennäismailla tai joku päivä molemmilla, niin kuin tässä kohteessa. Ja tässä on hyvä aasinsilta siihenkin, että asiakkaiden kautta tulleet palautteet, niin niiden kauttahan nämä koneet on oikeasti kehitetty tähän, mitä ne nyt tänä päivänä on. Totta kai, ja koneiden kehityksessä otetaan aina huomioon ne paikalliset olosuhteet ja niitä varten se kehitetään, jotta se puuarvokas raaka-aine saadaan tien varteen tehokkaasti, taloudellisesti ja vielä siten, että sen arvo kasvaa, jalostusarvo kasvaa korjuun myötä. Mikäli kiinnostut Ponssen harvennusratkaisuista, ottakaa yhteyttä lähimpään jälleen myyjään. Ja kiitoksia yleisö meidän puolesta tältä studiosta. Kiitos kollegat. Ja seuraavaan webinaaria odotellessa. Moikka. Moi moi. Moi. Moi.